yleisesti tunnettu tosiasia, että suomen kirjakielen isä on Mikael Agricola. Mutta onko hän todella ensimmäinen suomen kieltä kirjoittanut henkilö? Suomen kieltä on kirjoitettu vähäisessä määrin ennen Agricolaakin. Suomen kielen sanoja ja suomenkielisiä katkelmia löytyy ruotsinkielisistä asiakirjoista. Esimerkiksi tällainen näyte löytyy rajariitaa koskevasta asiakirjasta 1460-luvulta. Roar ligger, först Sääskijärven siltaa, tietämöiden lähdessuon päähän, lähdenojaa myöten Tairojokehen, vastavirtaa joen perään. Aivan selvää suomen kieltä. Jaa. Vanhimmat suomen kielellä kirjoitetut kokonaiset lauseet löytyvät eräästä saksalaisesta käsikirjoituksesta 1470-luvulta. Minä tahton gernast puho suomen kielen, e minä taida. Eli minä tahdon kernaasti puhua suomen kielen, en minä taida. Tällaisten näytteiden perusteella ei ole aihetta riistää Agricolalta kunniaa olla suomen kirjakielen isä.